ihan yhtä lailla se lapsi kasvattaa meitä vanhempia kuin me vanhemmat lapsia, että kannattaa vanhemman olla myös hyvin auki ja avoinna sen lapsen suhteen joka päivä, että siinä se pikkuhiljaa kehittyy ja, ja lapsetkin muuttuu tietenkin ajan kuluessa, että ei se vanhemmuuskaan voi olla samanlaista päivästä toiseen. Mun vanhemmuuteen tarvitaan kykyä muutokseen, ei voi jäädä polkemaan paikalleen ja myös semmoista tietynlaista armollisuutta itsensä suhteen, että, että virheitä tapahtuu niin lapsille kuin vanhemmillekin, että jollain tavalla kyetä menemään eteenpäin ja selvittää niitä asioita ja asioita, joita tekee ehkä väärin ja niitä omia virheitä. Ja sitten myös antaa ehkä lapsille semmoisen kuva, että me aikuisetkaan ei olla täydellisiä, että kaikki me ollaan ihan yhtä lailla keskeneräisiä ja harjoitellaan ja opitellaan tätä elämää. Jokainen perhe on hirveän erilainen ja aina kannustankin vanhempia hakemaan apua, koska kukaan meistä täällä ei selviä ilman toisten apua. Se on, se on aika turha luulo, että joku tarvitsee vauvavaiheessa ja joku leikkiessä, joku koulujessa, murosiessa. Jossain kohtaa meistä jokainen tarvitsee tarvii muiden apua. Ja ei mun mielestä se tarvi oikeastaan salata, että, että kyllä niin kuin lapset on kartalla ja tietää, Tietää, mitä perheessä tapahtuu. Että et jotenkin entisaikaan ehkä liittyy semmoinen häpeällinen ajatus siitä, että kaikesta pitää selvitä itse ja meidän perheen asioista ei puhuta kenellekään muille. Mutta se, että lapsi ei joudu minkään salaisuuksien kantajaksi esimerkiksi päivähoidon tai koulun suhteen, että siinä mielessä vanhempien täytyy kantaa se vanhempien tehtävä. Ammattikentän kannattaa olla vireänä, että se avun voi tulla oikeastaan ihan mistä tahansa, että työskenteletpä päivä, päivähoidossa tai mistä tahansa, niin sinne voi tulla, tulla semmoinen vihje siitä avun tarvitsemisesta perheessä, että sitten osattaisiin ohjata niin kun ehkä oikean ihmisen äärelle oikeiden palvelujen luo, että ei tarvitse niin kun ammattilaisenakaan hallita ja tietää kaikkea. Ja siinäkin voi ottaa vaikka aika lisän itselleen ja sanoa, että, että, hyvä, että otit puheeksi tämän asian, että mä selvitän tämän asian ja, ja, kerron sulle, että mihin sun kannattaa olla yhteydessä. Tai sitten voi konsultoida jotain tahoa ja sieltä voi löytyä tietoa vaikka just jostain vertaistukiryhmästä tai, tai oikeasta ammatti kenen, kenen parin kannattaa tai kenen puoleen kannattaa sitten kääntyä. Ja sitten kuka tahansa niin kun naapuri tai ystävä tai sukulainen tai tuttu voi olla myös sellainen, kenelle, kenelle ihminen avautuu ensimmäistä kertaa, niin kannattaa sillä tavalla olla, olla valppaana, että kyllä mä niin kuin semmoista yhteisvastuullisuutta peräänkuuluttaisin tässäkin. Erityislasten perheiden kohdalla toivoisin, että, että nämä perheet löytäisivät työntekijän, joka on kiinnostunut heidän asioistaan ja haluaa auttaa ja räätälöidä juuri tälle perheelle sopivan tukipaketin usein perheen omat voimat voi olla hirveän, hirveän, vähissä ja saattaa olla, että esimerkiksi toinen vanhempi uuvuttaa itsensä täysin sinne yrittämällä hoitaa kaiken, kaiken yksin. Että näissä tilanteissa olisin hyvin niin kuin, tuntosarvit ojossa, että tunnistaisi tämmöisen, tämmöisen niin kuin, perheen. Ää, ei voida sanoa yksiselitteisesti, että kaikki perheet tarvitsevat tietynlaista, tietynlaista apua ja tukea, mutta mutta juuri, juuri erityislapsen perheille soisin, että heille olisi alusta asti tarjolla esimerkiksi parisuhteeseen tukea, koska uskon, että parisuhteet on vielä kovemman paineen alla näiden perheiden tapauksissa kuin perheissä, missä ei ole erityistä lasta. Ja lisäksi myös huomio kannattaa kiinnittää perheen muihin lapsiin. Että erityislapsi vie hirveän paljon vanhempien, tai jos on vain yksi vanhempikin perheessä, niin vie hirveän paljon sitä aikaa. Ja silloin monet, monet, vanhemmat kertovat syydistyvänsä siitä, että mitä perheen muille lapsille kuuluu, ettei oikein aikaa ja paukkuja sitten seurata heitä. Jokainen perhe on itse paras asiantuntija siinä, siinä niin arvioimaan sitä, että mitä he tarvitsevat ja kaipaavat sinne omaan arkeensa. Että kukaan ulkopuolinen ei oikein voi sitä sanella. Ja silloin usein tulee semmoista toimimatonta ja Sellaisia palveluja, jotka ehkä, ei niitä koeta ehkä niin hyödyllisiksi tai tarpeellisiksi. Tässä ensisijaisesti kuunnella sitä perhettä.